Hyvää iltaa ja tervetuloa Tuhkaruukun pariin. Ja myönnän sen, että olen katsonut vähän asioita. Mä itse asiassa olen tässä nauhoitellut semmoset 40 minuuttia nyt ihan teidän iloksi ja omaksikin ilokseni, että saatais true endingiä. Niin mä en nyt keksi tässä mitään, mä en keksinyt mitään, mitä voitais tehdä. Niin ilmeisesti tässä on nyt joku tämmönen käsi, niin mennään tänne ja täällä on salainen huone. Täällä on paljon mielenkiintoisia kirjoja. Tää tyyppi ei ole henki. Mitä? Onks sä kadoksissa, sisko? No, ei. Anteeksi, että keskeytin sinut. Mä vaan vaatelen ympäriinsä, älä välitä. Tää vanha kartano on itse asiassa poikkeuksellinen olemassaolo. Mua houkutteli luonnoton sää täällä. Vaikuttaa siltä, että mun matkani todella oli sen arvoista. Oliko tää tyyppi puhumassa? Koska me ollaan tavattu, mä annan sulle pienen lahjan. Tämä on valkoinen jonkinnäköinen jalokivi saatiin. Joten näkemiin, mun täytyy mennä. Se on jo melkein aika. En tiedä, että mulla on paljon aikaa enää jäljellä. Mä oon hyvin kiireinen. Täällä on kirja taikuudesta. On olemassa monenlaista taikaa. Niiden metodit ja tulokset vaihtelevat suuresti. Niiden joukossa on taikaa, mikä voi kontrolloida ihmisen muistia. Oliko sinun tavoitteesi sitten tehdä jonkin muisti menetetyksi tai muokata jonkin muistia? Sä voit tehdä sen. Henkilö ei koskaan tiedä, että on menettänyt hänen muistinsa. Sä voit myös muokata jonkun muistia salaisuudessa. Sä voit jopa tehdä paljon enemmän ajattelemattomia asioita tällä kaltaisen taikuudella. Jos kohteen muisti on vahva tarpeeksi, hänellä on jonkinlaista vastusta tämän kaltaista taikuutta vastaan, mutta tämä ei kestä pitkään. Hänen muistinsa tulee menetetyksi, kun aika kuluu. Jotkut paikat ovat suojeltuja tämän kaltaisten loitsujen avulla, joten että se, mitkä ihmiset, jotka lähtevät sitten tämmöisistä paikoista, menettävät heidän muistinsa, jotta asiat pysyvät salassa. Jotain kirjoja. Saatiin edistynyt hiilauspottu. Uskotko? En näe joitakin sanoja. Mä luulisin, että tää on nyt sit se, millain me saadaan niinku saadaan sitten tuota parempaa loppua.
Ei sitten. Tämä me luettiinkin jo. Saatiin ruskea avain. Luettu nää jo, niin mä vähän skippailen näitä, että päästään nopeampaa eteenpäin. Ja päästään sit yrittää sitä, että jos me nyt saatais oikeanlainen loppu. Mähän nyt ihan sählään täällä. Mä vähän pärisen, sori. Mulla vähän pärisee nyt. Mä tahtosin niin kovin kato päästä elämässä eteenpäin. Ihmettä, rikoinko mä tän pelin nytte? Ja nyt alkaa tää hauska leikki on! Tää hauska leikki on! Alkaa taas tää juoksujumppa nytte. Katsotaan pitääkö meidän alkaa leikkailemaan. Alkaa taas tää juoksuleikki. Juoksut alko. Alko juoksut. Thank you.
Ne? Elikkä Lili, niin nyt ei päässy edelleenkään meidän kanssamme mukaan, mutta nyt mulla on se Jade-juttu. No niin, nyt saatiin sitten, että ensimmäinen pelikerta on nyt sit suoritettu, että ole hyvä ja tallenna nykyinen edistyminen päästäksesi seuraavalle pelikerralle. Uusi peli yksi, tai uusi peli plussa. Tällä kertaa me otetaan nyt sitten easy. Mitä mä teen täällä? Sattuu kuten toukka aivoissani. Kylmä tunnottomuus virtaa vartalostani. Mun pitäis olla tehnyt. Kyllä. Mä odotan täällä. Ketä mä oikein odotan? Mun luokkakavereitani. Kukaan ei oo tullut, niin mä oon silti ottamassa täällä heitä. Miksi mä voin muistaa tätä selvästi? Missä ihmeessä olette, luokkakaverini? Sanoitte, että tapottaisiin täällä. Alko sataa. Mun täytyy löytää suojaa. Mene sisään kartanon, kyllä. Hän on taas takaisin. No, jos en mä ole väärässä, niin tää on sadannes ensimmäinen kerta. Muistiinpanotava numero. Sä teit treffit hänen kanssaan taas, eikö? Mitä sä tarkoitat? Sä sanoit, että me voitaisiin päästä täältä yhdessä pois hänelle takaisin, hänelle uudelleen, eikö? Se varmasti on mahdotonta. Mä just rehellisesti vaan puhuin mun halustani. Hän on hellä ja kaikkein pehmeen ihminen, joten hän voi tulla takaisin meidän vuoksemme uudelleen ja uudelleen. Ei, sä et vaan tahtonut hänen lähtevän ja otit hyötyä hänen hellyydestään. Mitä sä sanoit, kuulostaa niin suoralta tai törkeältä.
Mutta etkö luule, että tää on ainoa keino, että me voidaan tehdä kaikki onnelliseksi? Sä oot ainoa, ketä tuntee onnea tästä. Aa, nyt mä ymmärrän, minkä takia tuo on niin kulunut tuo maa. Siis tämähän on toteutunut monta kertaa. Oikeesti tässä pelissä. Niinku Circles, looppi. Looppi! Looppi! Mitä sä oikein puhut? Sä tiedät kuinka vaikeeta se on auttaa häntä pakenemaan täältä uudelleen ja uudelleen. Kuitenkin sä et lopettanut. Sä valitsit vaan antaa kaiken jatkua. Jos hän olisi voinut antaa periksi alusta saakka niin, ja paeta yksin, sitten mitään ei olisi tapahtunut. Sä aina vaan pidit itsesi, että et sä liittyis tähän hommaan, joten miten sä olet oikeutettu syyttämään mua? Panikoit luullaksesi, että hän unohtaisi kaiken, joten jätit hänet tänne, eikö? No. Joka tapauksessa mä en ole oikeutettu syyttämään sua, mutta mä olen päättänyt jättää hänet yksin. Hän on ollut pysynyt täällä paikassa täynnä henkiä jo pitkään. Kaikki on muuttumassa. Hänen ruumiinsa on melkein lakannut kasvamasta ja hänen ei tarvitse syödä. Jos tämä tilanne jatkuu, ennemmin tai myöhemmin hänestä tulee henki. Eikö se ole hyvä juttu? Siinä tapauksessa hänestä tulee täysin yksi meidän kumppaneistamme. Luuletko todella, että se on hyväksi? Hänen toiveensa oli se, että me kolme voitaisiin päästä ulos täältä. Sen sijaan, että olisimme täällä vankeina. Mutta sä pakotat häntä olemaan täällä tarpeettoman treffin, tai mikä tuo sana nyt oikein on, lupauksen vuoksi ja annoit hänen taistella taikuutta muistimenetystä vastaan. Tullaksesi tänne uudelleen ja menettääkseen hänen muistinsa uudelleen ja uudelleen. Onko tämä todella mitä sinä haluat? Sä oot puhunut paljon enemmän tänään kuin normaalisti. Miksi niin paljon sanoja? En tiedä. Ehkä en halua todistaa tätä tilannetta enää. Antaaksesi periksi mahdottomista tavoitteista ja löytääksesi pienen onnen kohtuullisissa rajoissa. Mitä vikaa siinä on? Päihittämättömät viholliset ja rikkoutumaton looppi. Koti, johon ei voida palata. Näkymättömät ystävät. Mahdoton sopimus ja lupaus. Ja muisti, mitä ei voida muistaa. Täällä maailmassa on liikaa mahdottomuuksia. Mitä me voidaan tehdä on niin vähän. Jopa niin. Mä myös haluan antaa sille yrityksen. Joten mikä on sun suunnitelmas? Kuka tietää? Mun täytyy vaan tehdä jotain. Ennen kuin hän täysin muuttuu hengeksi. No, mä en oo halukas auttaa sua. Annan hänet sulle tällä kertaa. Joka tapauksessa hän tulee tänne uudelleen taas ensi kerralla. Joten mennään. Okei,
hyväinen, nyt me vaan hoidetaan nämä kaikki hommat kuntoon niinku viime kerrallakin. Ja sit meidän pitäisi saada tyydyttävä loppu, mikä ei tuota meille tuskaa ja kyyneliä ja vaivaa henkisesti ja ettei sydämeen satu. Tää oli tämmönen lyhyt ja ytimekäs jakso. Mä olen joutunut vähän katsomaan juttuja sen, että mä tiesin, että siinä oli se piilotettu huone, mistä se kristalli tarvittiin, että saadaan semmonen lopetus, että päästään aloittaa tää peli taas uudelleen. Mutta tää hoituu nopeasti, että lisää jaksoja on tulossa, mutta mä en nyt ikävä kyllä tänään jaksa, mä olen uinut aika paljon ja katsotaan vielä, jos meidän oma looppimmekin käytäisiin vielä kuvaamassa tänään. Alkaa syksy tulemaan ja lehdet putoilemaan ja looppia ei ole ketään kuvannut, niin minun täytyy varmaan hoitaa se loopin kuvaaminen, että näkemisiin ja kiitos, ja me palataan varmasti asiaan ja hoidetaan tää peli kunnialla loppuun. Sen sanan saatte.